Thaimaa ja Kambodža ovat taas tulitaistelussa ja nyt intensiteetti on jo noussut entisestään. Tämä on jo avoimen aseellisen konfliktin tasolla. Kyllä, eli kuukausien jännitteen jälkeen näiden kahden maan välillä, jonka yksityiskohtaiset syyt voit katsoa tästä videostani. Tänään suuri tulitaistelu puhkesi Sisaketin ja Surinin alueella Thaimaassa ja kaikki sai alkunsa tänä aamuna. Thaimaalaisen armeijan raportin mukaan epäillään, että kambodžalaiset sotilaat tunkeutuivat rajalla olevalle demarkaatioviivalle. Siitä Thaimaa lähetti heti joukkonsa, Kambodža vastasi takaisin ja siitä se sitten alkoi. Ja Thaksin Shinawatra, entinen Thaimaan pääministeri, syytti Kambodžaa siitä, että he hyökkäsivät ensin. Reutersin mukaan yli 300 sotilasta lähetettiin eri taistelupaikoille ja kevyttä tykistöä sekä BEM-21-raketteja alettiin myös käyttää. Jopa Thaimaan F-16-hävittäjät otettiin jo käyttöön. Siviilejä evakuoitiin joukoittain, mutta valitettavasti uhreiltakaan ei vältytty. Tenkvirer-lehden raportin mukaan siihen mennessä kun tein tämän videon, 9 thaimaalaista siviiliä oli kuollut, mukaan lukien lapsia, ja yli 14 ihmistä oli loukkaantunut. Räjähdys- ja hyökkäysvideoitakin on jo laajasti levinnyt somessa, ne löytää helposti kun vain etsii. Ja tästä lähtien virastaan pidätetty Thaimaan pääministeri Petongthorn Shinawatra sanoi välittömästi, koko maailman on tuomittava Kambodžan sotilaalliset toimet. Mutta sitten monet kommentit pilkkasivat häntä. Monet sanovat, Nähdään Hun Senin veljenpoika. tai Hehe, en uskalla, sehän on sentään setäsi. kukaan ei tukenut häntä, ja tämä kaikki johtuu hänen ja Hun Senin vuotaneesta puhelutallenteesta. Siinä tallenteessa hän kuului kutsuvan Hun Senia sedäksi. Joka tapauksessa hänen puhetyylinsä sai Thaimaan kuulostamaan siltä kuin se alistuisi Kambodžalle, ja juuri tämä tallenne on yksi syy siihen, miksi hänet on nyt pidätetty virastaan. No sitten, mikä on mielenkiintoista, tämän konfliktin eskaloituminen johtuu myös kambodžalaissotilaista, jotka ovat koukussa someen. Niin, eli kambodžalaissotilaat haluavat saada paljon katselukertoja, joten he tykkäävät tehdä live-lähetyksiä samalla kun ampuvat aseillaan. He esittelevät sotilasvarusteitaan, tämä tietenkin nostaa jännitteitä entisestään. Ja itse asiassa tähän liittyen thaimaalaiset ovat jo pitkään kokeneet, että tämä on oikeastaan vain kahden perheen välinen konflikti, Shinawatra-perheen ja Hun-perheen. Mutta silti lopulta siviilit ovat ne, jotka kärsivät. Voi ei. Mutta mitä mieltä sinä olet tästä? Pitäisikö meidän käsitellä tämän konfliktin eskaloitumista tarkemmin YouTubessa? Mitä mieltä? Kerro kommenteissa.